Weimart on vesivuotovahti, joka on tarkoitettu omakotitaloihin tai sellaisiin huoneistoihin, missä on oma vesimittari. Se valvoo kaiken aikaa, yötä päivää, niin että käyttäjän ei tarvitse sitä erikseen asettaa päälle. Se tekee siitä aivan ainutlaatuisen tuotteen. Jos ajatellaan esimerkiksi yksi allas, ennen kuin se on käyttövalmis, siellä on jo 8 liitosta. Ja omakotitalossa monesti löytyy 4 allasta ja WC-laitteet, pesukoneet, kaikki päälle, niin siellä on 6-70 liitosta, joissa on mahdollisuus vuotoon. Jos talossa on tämmöinen piilovuoto, niin yleensä yöaikana, kun ei lasketa vettä, niin se sinä aikana ehtii purkaa sen 1,6 desilitran verran vettä, mitä tässä painesäiliössä on. Eli sen verran voi maksimissaan tulla vesivahinkoa. Niin aamulla sitten, kun mennään vessaan ja avataan hanaa, niin kas kummaa vettä ei tulekaan. Ei tule sen takia, että Weimart on tunnistanut vesivuototilanteen ja ei anna avata magneettiventtiiliä ennen manuaalista kuittausta. Tämmöinen on mahdollista, että suihku jää päälle ja vesi jää juoksemaan ja tulee tulvaa ja tulee kaikenlaista vahinkoa, isoja vahinkoja. Niin tässä on tämmöinen aikakatkaisu. Voidaan asettaa maksimivirtausaika 5 minuuttia, 10 minuuttia, 25 minuuttia. Ja sitten jos tämä asetettu aika ylittyy, niin se sulkee sen magneettiventtiilin niin, että ennen kuin käydään uudestaan kuittaamassa, niin se ei voi lähteä päälle. Esimerkiksi edellisessä kodissa tiskikoneen taakse oli joku liitin vuotanut ja sai tosi pahan jäljen sinne tiskikoneen taakse, joka oli aivan näkymättömissä. Ja minulla on koti tosi tärkeä ja sillä pidän kaikesta hyvää huolta. Ja haluaisin nyt, että minun tässä uudessa kodissa ei sellaisia tapahtuisi. Ja luotan nyt täysin tähän Weimartiin, että meillä nyt sitten pelaa kaikki. Weimartti on helppo asentaa. Asennuksessa menee arviolta puoli tuntia - tunti yksinkertaiseen helppoon tekniseen tilaan. Tämmöinen systeemi pitäisi olla kyllä varmasti jokaisessa kodissa, että se suojaa niin paljon. Weimart on laadukas, toimintavarma ja riittävän yksinkertainen jokaiselle käyttäjälle. Tässä on poissa toiminto, joka voidaan painikkeesta painaa päälle, jolloin Weimart pitää vesijohtoverkon kiinni kaikissa tilanteissa, eikä minkäänlaista vesivahinkoa pääse syntymään. Weimart tuo mielenrauhaa ensinnäkin talon omistajalle, mutta se tuo myöskin sille putkiurakoitsijalle, joka on tehnyt putkityöt. Ja ehkä talon myyjälle, kun myydään talo uudelle omistajalle, niin onhan sitä mielenrauhaa, että siellä ei voi tulla vesivuotovahinkoa.